Miten nämä tunnekortit toimii? Sä yksinkertaisesti levität tunnekortit pöydälle ja sä kysyt itseltäsi, toiselta, että esimerkiksi mikä fiilis? Mitä tunteet sä oot tuntenut tänään? Mitä tunteet sä oot tuntenut tällä viikolla? Siellä korttipakas on tällainen vinkkikortti, jossa on lisää näitä kysymyksiä. Ja sit kun sä tunnistat, että okei, hei, mulla on tuntunut tältä. Tai musta on tuntunut tältä. Niin sä keräät ne kaikki kortit. Ja okei, tältäkin musta on tuntunut. Sä rupeat kuvailemaan sitä, että okei, mitä on tapahtunut, että sulla on ollut tämmönen fiilis. Kerro vähän. Ja silloin tulee usein esille, että me ei oikein osata käyttää niitä tuntesanoja. Ja siihen siellä kortin takana on apukeinoja. Näissä korteissa on yli 150 tunnesanaa sekä suomeksi ja englanniksi, ja ne nimenomaan auttaa sua siinä tärkeässä teossa, eli tunteiden nimeämisessä. Ja tämä tunteiden nimeäminen on juuri se taito, joka on keskeinen tunneälyssä, joka auttaa meitä ymmärtämään, että okei, miksi mä tunnen näin? Ja sen jälkeen, mitä tälle voisi tehdä? Elikkä nimenomaan tuo semmoista hallinnan tunnetta, tuo selkeyttä siihen epämääräiseen tunnemyrskyyn ja auttaa meitä tekemään viisaampia päätöksiä meidän elämässä. Näin yksinkertaista se on.